kutsu kylään ja sain itse päättää mitä raaka-aineksia. Ja tässä on nyt joku koira haudattuna, koska sä sanoit käy kaupassa ja hän tekee ruokaa. Katsotaan mitä se taikoo meille. Tjenare! Morjes Jonttu! Moro! Tää oli positiivinen yllätys, että äijä kokkaa mulle, mutta otetaan vastaan. Ihan superi, että tulit, kiitos siitä ja niin kuin puhuttiin, niin sä oot kokannut mulle monta kertaa. Kyllä. Ja nythän sä oot Jonttuna omana persoonana täällä, mutta sä oot Lärvinen, sit sulla on oma hieno kokkiohjelma, Laiha-kokki ja ei ole Laiha-kokkiin luottamista ja sulla on monta erilaista juttua menossa, niin superi, että sulla riitti aikaa. Kiitos siitä. Riittää aina. Ystäville riittää aina aikaa. Hieno, se oli kiva kuulla ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä jännitän mitä tuolla kassissa on, koska jos joku on niinku velikulta, niin sehän oot sinä, mutta mä en malta olla kuulematta, mitä sulla on, mitä sä oot tuonut? Suomalaisia kansallisia, sano meidän mitä, vaikka ensimmäisen mikä tulee, niin kotimainen ruoka, niin mikä on suomalainen niin perinnekeittiö? Perinnekeittiö, no se on aika paljon jotain haudutettua, pataruokia, uuniruokia, kaikkea sellaista, mutta kyllä mä sanoisin, että Karjalan paisti. No melkein, tänään hei makaronilaatikon ainekset. Onko? Jauhelihaa, Okei. pastaa, paksua kermaa, juustoa ja sitten mikä on tuosta makuun, niin mulla on yleensä aurajuusto, nyt koskenlaskija. Toimii kanssa, sinne kato sekaa sulla niin ai saan. Hienoa, tässä näkee, että äijä on kumminkin ruokafiilistelijä ja tykkäät hyvästä ruuasta. Tiedätkö, mistä mä näen sen? No, tästä. Se on osa sitä, mutta sä oot aina ollut iso poika, kyllä. mutta tästä, että sä oot ottanut rigatoni-pastaa tähän. Ei tarvitse aina olla makaronia. Joo, ja sitten täytyy muistaa, että miksi italialaisilla, miksi on paljon erilaisia pastoja, kun ihmiset aina, monihan puhuu, että spagetti, se on ainoa pasta, ei pidä paikkansa. Se pasta valitaan sen soossin mukaan, mitä tehdään. Eli miten se tarttuu siihen ja niin poispäin. Rigatonin pastan yksi tärkeimpi juttu on se, eli kun puhutaan niin sanotusti putkipastasta, että sitä kastiketta ja sitä lihaa ja muut menee siihen sisään. Ja makaronilaatikkoa tässä sopii älyttömän hyvin, mutta tässä pitää tehdä yksi kulma, minkä mä sulle kohta näytän, että miten siitä tulee niin kuin hyvä. Pasta ruoan mukaan, niin se on vähän kuin ostat auton, tiedätkö? Ferrari on punainen, maasturi on musta. Same but different. Kyllä. Ja mullakin on idea. Sä yllätit mut raaka-aineilla ja mä vähän yllätän sua ajatuksella. Tässä sulla on kermaa, tässä sulla on jauhelihaa. Perusosa tätä kokonaisuutta. Mitä jos me tehdäänkin tällainen juttu? Vaihdetaan tää kerma. Enemmän kermaa, se on hyvä. Ei, sitä mä en aja tästä takaa. No. Se mitä mä ajan takaa, tää on kasviperäinen kerma. Kaurasta tehty. Kauramaitoa. Ei, kaurakermaa. Ja siinä on rasvaa, siinä on öljyä, se sopii tosi hyvin tuohon. Sitten toinen juttu, eläinperäinen, mitä sulla on tässä. Jauheliha on. Vaihdetaan tähän lihaa. Viimeisen päälle lihaa, mutta se ei olekaan oikein lihaa. Eli kasviperäinen proteiini, korvike. Pappupohjainen. Kyllä, eli kulma on se, että me ei vaihdeta kaikkea. Juusto on eläinperäistä, koskenlaskijajuusto on eläinperäistä. Pitää olla hyvä. Pidetään se maku siellä keskiössä, mutta vähän mietitään, mitä me voitaisiin muuttaa siinä meidän päivittäisessä syömisessä. Samalla kun mä laitan tuossa noin pastat kiehumaan ja aletaan paistaa tätä lihaa, sä itse asiassa voit sen verran jeesaa, että sä saat leikkaa sipulit tosta. Mä annan sulle pari sipulia. Varo sormia, mutta kerro mulle hei sellainen juttu, mua kiinnostaa, että sähän, kun sä oot ollut niinku aina sportissa mukana ja vetoja lyöt ihmisten kanssa erilaisista asioista, niin sähän löit vetoa ja sähän tiputit tosi paljon jossain vaiheessa. 34 kiloa Savinaisen kanssa. 34 kiloa? 34 kiloa, mutta tiedätkö, se oli sitä, että mä vedin puoli vuotta niin, kanaa ja riisiä. No, se oli silloin 2017-2018, niin arvaa onko syönyt kanaa tai riisiä sen jälkeen? Et ole varmaan syönyt. En ole koskenutkaan. Et ole varmaan syönyt. Mutta oliko se niinku, sä tarvit sellaisen niinku motivaattorin silloin siis vai mikä mikä siinä siinä luokan ihminen, että tiedätkö, kun sä paat hodari tuohon roikkuun, niin mähän juoksen maratonin ennätysajan. Vaan se roikkuu vaan ja semmonen kunnon herkullinen. Niin, että vähän niin kuin vinttikoirakisoissa, niin menee se jänis siihen sähköjänis, niin sulla jos siinä olisi hyvä K-Marketin grillibroileri, sähän painaisit mennä. Mutta kato sen verran, mä oon kulinaristi, että se ei enää niinku mikään K-Marketin grillibroileri siinä, että se pitää olla niinku oikeasti hyvä kana siinä.
Miten sulla sitten, kerro vähän tosta, että miten sun toi päivärytmi niin kuin menee, eli kun sä striimaat ja teet tube-juttuja, niin meneekö se ihan silleen, että sä oot aina niin kuin heräät myöhään vai on pitkiäkin päiviä, eikö niin? Golfia me ollaan joskus oltu aamulla jo pelaa, että kyllähän sä niin kuin teet pitkää päivää. Joo, että nyt striimaaminen on itse asiassa jäänyt, että nyt tube-hommat on ollut se juttu ja toi some-hommat. Et jossain aina, tiedätkö, sitten kun rupeaa, ja nyt rupesi toi joulukuussa toi telkkariohjelma pyörii. Joo. Niin kyllä se striimaaminen oli se mikä niinku ekana jäi pois, koska se vaatii paljon tunteja. Okei. Et vuosi sitten syksyllä niin mietin 19 tuntia vuorokaudessa striimasit koneella. Niin siinä vaiheessa rupeaa miettimään, että kannattaako tää. Niin. Sehän on hauskaa, että sä oot tehnyt täysin omanlaatuisen jutun siitä. Mitä sulla on näyttökertoja 100 000 per jakso ja yhteensä monta miljoonaa niin yli 3 miljoonaa kolmen vuonna. Niin. Mutta se, mistä mä nostan sulle hattua, vaikka nyt mulle ei ole, mutta sulla on, mutta nostan sitä, on se, että sähän oot alkanut itse tekemään, sä oot itse oppinut tuohon. Eikö historia meni niin, että kun mekin ollaan tavattu, niin sä olit niinku sähköasentajana Helenillä duunilta ja nyt sä oot luonut itsellesi tosta niinku bisneksen. Kaukolämpö yliasentaja. Okei. Onko se joku hienompi termi? Mä oon kuitenkin käynyt 2 koulua siihen. Mutta Okei, onko se vähän niinku vaihtoehtoinen proteiini, niin samanlainen termi? Niin, ei vähätellä sitä kaukolämpöä. Se on kumminkin niinku, sanotaan, että rakettitiedettä 2 putkessa. Mutta kaikki aikansa. Kyllä mä niinku duunikaverit sanoivat, että kyllä tollanen niinku äijä, joka puheli ja se talentti, niin menee hukkaan siellä. Joo, kaikki aikansa, mutta sitä mun pointti just oli se, että mä oon itse kun oon yrittäjä ollut koko ikäni, niin hatun nosto kaikille, jotka pystyy tekemään itselleen yrittäjyyden ja sit saamaan siitä niinku sen elinkeinon. Se on niinku tosi tärkeä. Siikaat tässä samalla tää pasta, tää rigatoni, minkä sä toit, niin kun se turpo on melkein kaksinkertaiseksi tuolla. Tulee niin isoja. Joo, ja sit se, että... Toi on hyvä toi rigatoni, kun menee just sisään sitä juustoa ja jauhelihaa ja kastiketta. Sitä ei kannata ikinä keittää liian. Nyt mekin jätetään se niinku vajaaksi. Että on niinku, kun puhutaan al dentes, niin tää on vielä enemmän al dente kuin normaalisti. Sen takia, että muutenhan se ei ime enää ja sinne. Ja sitten se jatkaa tuohon uunissa kypsymistä. Kyllä. Nyt meillä on toi pasta tossa. Ja se mitä mä sanoin, että se yksi pieni juttu, että jos sä teet jostain muusta pastasta kuin perusmakaronista, niin sun kannattaa tehdä se niin, että sä sekoitat sen. Mä en tiedä, mikä on ollut sun tapa. Mä itse asiassa kun makaronista tehnyt ihan perinteisen luota. Mä en skeitä niitä makaroneja. Noniin, sehän on se perinteinen tapa, se imee paljon. Ja sit se on makea, kun ne jää ne raat siihen pinnalle. Joo, sit meillä on tästä sipuli ja sä näet edelleen, tää väri säilyy tässä, niin kuin tässä meidän kasvisjauhelihassa. Eli se on se juttu, että se myös näyttää ihan hyvältä. Se näyttää niinku raalta, hei. No siinä on se punajuuri, mikä se antaa siihen. Se ei harmaaksi ollenkaan. Joo. Siinä on punajuurta. Joo, siinä on punajuurta, mikä antaa siihen väriin. No sitten, nyt me tarvitaan tähän tää kerma. Sä voit pyörittää sitä sekaisin. Mä lisään nämä muut. Me otetaan sinne tää kerma. Näähän on aina vähän niinku paksumpaa. Sen takia se on hyvä, että me ollaan se etukäteen keitetty se pasta, koska siellä ei ole niin paljon vettä. Normaalisti me laitetaan munamaito. Ja tää tyyli, millä me tehdään, niin me ei käytettäisi nyt kananmunaa. Mä oon vähän tiedätkö vielä. No sä kohta niinku... maistat. Nyt se sun Tuomo Koskenlaski isoina paloina. Miksi isoina paloina? Sen takia, että se on se meidän munamaito nyt siellä, mikä sitoo sitä pastaa enemmän. Ja tuo makuu hyvin. Niin. Sitten me jätetään siihen pintaa muutama biitti tosta. Pyöräytät sen sekaisin vielä. Ja sitten me otetaan hyvä mustapippuri. Kysymys hei, esimerkiksi tää papujauheliha nyt. Joo. Niin onko tää sama hintasta kuin normi-jiiliha? Hemmetin hyvä kysymys. On ja jossain paikoissa jopa niinku halvempaa. Jauhelihahan on kaupoissa vähän samanlainen tuote kuin kahvipaketti. Naudan kymppi, eli se on noin 4 euroa 400 Joo, grammaa. se pyörii siinä. Nämä on yleensä riippuu kaupasta. Mä sanoin, että se haitari on niinku 4 ja 6 välissä. Et siihen se ei niinku kaadu se homma. Sä meet nyt mäkkäriin tai johonkin ja siinä lukee 100 grammaa pihvi sisään, 120. Sitten sä syöt olet sämpylä ja sä mietit, hetkinen, tää voi olla 60 tai 70 grammaa se pihvi. Ne lupaa sen lähtöpainon. Mikä se on jäisenä siellä. Niin, ja niinku raakana. Elikkä tuoreessa nautapihvissä se hävikki on paljon isompi. No, 200 grammanen pihvi versus 200 grammanen, niin tämähän on sulle täyttävämpi. No, sit se menee täällä, sun magassa, pyörii täällä. Enemmän menee putkiin. Menee isosti kuin kuivausrummussa. Mitä tapahtuu? Tää kasviproteiini hajoaa nopeammin ja tulee helpommin sieltä niinku oma reittiä veke. Ei tuu sitä niinku liha ei tuu sitä semmoista pöhöä ja semmoista, että ui vitsi, että mä vedin liian ison steikin. Sä oot Jenkeissä käynyt,
ystävämme Esa Tikkanen hehkuttaa aina Edmonton vuosilta. Edmontonin miitti. Niin. Joo. Hirveitä T-bone steakkejä ja muita, niin siitä lähtee taju, jos sä vedät semmoisen pelkästään. Mutta se onkin sellainen, kun sä vedät semmoisen kunnon T-bonein, niin sä heität mahan sänkyyn ja menet itse makaan viereen. Se on just näin. Meillä on täällä jo... Toi on hyvän näköinen, niin, tuohon vuokaa se. Niin, nyt me laitetaan se vuokaa, sitten me heitetään se uuniin sen jälkeen. Mä laitan ton tosta noin, tohon noin. Noin. Nyt kaada siihen vähän sitä kermaa päälle vielä. Vähän kermaa ja sitten juusto. Pieninä tömäyksinä siihen. Juusto sitten. Joo, se ei tarvi. Just vedät sitä vähän raitoona siihen noin, miten vaan se tulee. Tulee tällainen tök. Yes. Ja tämän paistoaikahan on nyt paljon lyhyempi. Et kun sä sanoit, että sä duunaat siitä raasta makaronista normaalisti. Joo, se on niinku joku 40-45, niin, riippuu. Mutta tää on, tiedätkö nyt niinku 10-15 minsaa, niin tää on tässä. Niin, kun sä oot esikeittänyt noin. Pikku suola siihen päälle, ei muuta, kun sit tästä vielä niin nää sulaa siihen biitit päälle. Avot. Se on valmis uuniin ja sit otetaan, niin kun sä sanot sun jaksois editoinnin taikaa. Editoinnin taikaa. Elikkä tärkeähän tässä on se, että se on sen verran saanut olla siellä uunissa, että se maku on niinku tasottunut, eiks niin? Kyllä, vähän höyryy vielä, se on kuuma. Niin. Ja sitten toi rigatonipasta, se on tosi tärkeä, että se sille antaa sen mahdollisuuden niinku hakea sitä makua itteensä. Ja hei, sinkkumiehelle niin ihan täydellinen annos, tai toi koko. Ei tarvii aina duunaa sitä pellillistä. No mut maistapa. Mä maistan. Katsotaan. Ja varo, se on kuuma. Ketsuppi, onks? Ai niin. Makaronilaatikko, onko se sit liha vai lihatonni pitää olla? No niin. Makua. Mutta silloin kun puhuttiin, että tuut vieraaksi ja keräsit näitä kamoja, niin mähän en sulle kertonut, että mikä tää juttu, että me vaihdetaan sieltä vähän tuotteita. Ja sen takia on hauska kuulla, mikä se sun fiilis, että voisit sä syödä tätä Helenin kundien kanssa lounaalla ja siihen vähän salaattipöytää tai muiden kavereiden kanssa. Mä haluan korostaa sulle sitä, että sä voit tehdä pieniä valintoja siellä suoriassa. Mut nyt mieti. Tiedätkö mitä? Sä en maistu pahvilaatikolle. Kova. Tää on kova. Onko? Hienoa. Lämmittää sydäntä, hei. Toi on Onko mä nyt kasvissyöjä? Siis miten voi maistua niinku näin aidolle toi? Se on mentaalipuolen juttu. Jos sä pääset maistamaan sitä hyvänä, niin sä uskallat sit käyttää sitä jatkossakin.